K-kuntokeskus Kroppani sijaitsee Kurikassa keskustan välittömässä läheisyydessä. Tiloissamme on avara monipuolisilla laitteilla varustettu kuntosali. Kaksi hyvin ilmastointua ryhmäliikuntatilaa, joissa erilaisille jumpille suunnatut liikuntavälineet. Tilavat pukeutumistilat, joissa on infrapunasaunat jäsenien käyttöön. Kaksi luentotilaa, rentoutushuone hierovilla tuoleilla sekä viihtyisä vastaanottotila. Toimintaperiaatteena meillä on tuottaa positiivisia liikuntaelämyksiä. Ohjattuja ryhmiä on extravaganza painonhallintaryhmistä tehokkaisiin Les Mills, Zumba, Spinning ja Pilates-ryhmiin. Henkilökuntamme on liikunnan ammattilaisia. Tervetuloa kanssamme liikkumaan K-kuntokeskus Kroppani, Laurintie 2, Kurikka.